A mitä se kohta siinä tähän? Mitä se muilun kohta yhtään? Se lehe jatkuu. Tämä se taas rahaa jatkuu niin paljon kuin se tahansa. Ja kaikki mitä saa viikonloppuun, kaikki panee sitä merkki kohdalla. Panee vaan ära kaikki sitä merkki. Onko sä ostat, mitä siis saa arvaa? Sydämen numbrit. On vaan sehän, kun se võtame jättää, se oli mingi kirpanjuma, mingi sydämen numbrit. Sinä 7 sydämen numbrit. 25 on mingi tyttere vanuus numbrit. Aga ma ütlen, se ostu ihan sisse, et see kõlge jäi siin. See tähendab seda. See on nüüd märk. Ja loe, kui loed ära, siis